Kun meille tuut hommiin, niin älä puhu paskaa! Muistutanpa vaan! Ensimmäinen asia, kun tuut tänne, niin se on asenne! Toinen asia, kun tuut meille töihin, niin se on asenne! Ja kolmas asia on asenne! Kyllähän se kornilta kuulostaa, että neljä jätkää naureskeli, että tätä ruvetaan muuttaa nyt niin kuin ihmisen suuntaan tätä tekemistä. Ja ruvetaan nostamaan tämä ihminen tähän keskiöön ja ihmistä palvellaan tässä, ketä työllistetään. Kyllä niin kuin itse ainakin oli silloin vähän väsynyt siihen, että ihmiset oli pelkkiä numeroita ja niinku pelinappuloita pelilauvalla. Ei ole tavallaan semmoista niinku ennakkoluuloja vaan tällaista, vaan on oikeesti ihmiset on tullut meille töihin ja sitten asiakkaat on antanut mahdollisuuden sille, että meidän äijät on päässyt sinne tekemään hommaa. Se on ollut oikeesti siistiä. Kyllä jos meillä pitäisi olla titteleitä, niin meidän joka ikinen työntekijä olisi vähintään heimopäällikkö, että kyllä se niin päin pitäisi kääntää. Itselle on aina ollut tärkeää se, että jokainen ihminen on samanarvoinen, että ei joku toinen ihminen ole parempi kuin toinen. Pikkuriikkisen pehmeämmillä arvoilla olla liikenteessä. Niin, me ollaan tässä Trattori ja Bugatino, mut se ei oo auki. 10.59. Joo, tullaan tästä kulmalta. Eikö 11.59? Tulkaa tänne! Onhan se niin kuin nyt lyhyt aika tietenkin 3 vuotta, mutta jos mietitään siitä eka 24, että meillä aloitti Harri ja Riku työt, jotka veti verkkarit jalkaa ensimmäisenä, lähti tekemään niin kuin työmaille meidän mainetta ja siitä 7 kuukautta eteenpäin, niin meillä on 128 ihmistä töissä. Että onhan se tuonut mukanaan semmoisen niin kuin ympäristön, missä on joutunut itse kasvamaan henkisesti, kantamaan vastuuta työntekijöistä, heidän perheistään, asiakkaista, omasta itsestään. Että tähän tuli monta semmoista eri kulmaa, mitä ei niin kuin alle 30-vuotiaat jätkät niin kuin mä ollut siihen mennessä elämässä koskaan törmännyt. Aika isoja asioita. Eihän siihen ollut kukaan valmis silloin, kun tähän hommaan lähdettiin. Olihan meillä silloin alkuvaiheessa semmoisia idoliyrityksiä, ketä vähän niin kuin piettiin esikuvina, niin Pekka Niskaa ja Vinsittiä oli silloin, mitkä teki asioita hyvin. Niin niihin mekin vähän niin kuin samastuttiin silloin, että tehdään jotakin juttuja ainakin oikein. Niin ja kyllähän me haluttiin kaikille semmoinen tavallaan semmoinen yhteenkuuluvuuden tunne. Että ollaan samaa porukkaa, ihan sama mitä tehdään, niin samassa porukassa mennään ja samassa veneessä kelluta. Sehän oli meidän juttu. Sehän tuntuu, että kaikki taivas vaan rajana sille mitä voidaan tehdä. Ja kaikki järjestyy. Niin. Aletaan olla aika tutuilla huuteen. Joo. Moi!
eihän alkuun tiedetty, mihin meissä lähettiin. Eihän meillä ollut mitään kärryä. 7 kuukautta siitä, kun ollaan aloitettu työt, niin meillä on 130 ihmistä töissä. Että olihan se niin kuin aivan... Siinähän joutui nopeasti oppimaan itsestänsä ja ympäristöstänsä ja rooleista ja sitä yrityksen ylipäätään tekemistä, mitä se niin kuin edes on. Sitä vaan lähettiin ja tehtiin. En minä tiedä. En mä ajatellut ikinä silleen, mitä ehkä jotkut ajattelee, että nyt perustetaan oma firma ja ollaan yrittäjiä. Tänne se on ollut semmoista hyvällä fiiliksellä työn tekemistä hyvällä porukalla. Siksi me niinku porukalla lähettiinkin. Niin, en mä tiedä, olisiko sitä tullut lähettyäkään, jos olisi ruvennut miettimään kaikkea mahdollista, mitä tähän matkan varrelle mahtuu. Ihan hyvä ehkä oli, ettei ei ajatellut, kun nyt mennään ja meinata. Ei siinä niinku jäänyt tilaa sille millekään uhkille tai peloille tai millekään semmoiselle, että sitä lähdettiin tekemään. Ja jätkien kanssa paiskattiin yläfemmat ja hartiat yhteen, että nyt tehdään porukassa tämä homma pois. Niin, osa lähti suoraan penkistä töihin keskustelut, kahvikeskusteluiden jälkeen, että mitä hän haluaa tehdä, ja osa lähdettiin työllistää suoraan. Osa suoraan, käytiin hakemaan portaista takaisin. Ja... No, suoraan tuolista. Haetaan työvaatteet, niin lähdet saman tien huomenna töihin. Osa lähti samalle päivälle töihin. Yksi kerkesi Malmilla Prismalle asti ja toinen portaista ja yksi tien vierestä justiin takaisin. Sitten tuu hakee kamaat, niin lähdet töihin. Mulla se älytön ralli, niin kuin se alkoi siinä. Hermanni on niin periksi antamaton kaveri, kun se ryhtyy toimeen, että ei tässä maassa toista semmoista miestä ole, että joka pystyy toteuttaa asioita sillä intohimolla ja positiivisuudella ja energiamäärällä kuin Hermanni. Että. Kyllähän meillä Jannen kanssa hirveästi on ikäeroa, niin me ollaan touhuttu aina juttuja pennusta asti. Ja kyllähän niin kuin monesti silleen on ollut, että Jannella on ollut aina jotakin ideoita. Sitten ollaan muu poikaporukka lähetty mukaan niihin hommiin. Tänä vuonna, kun sait ensimmäisen oman työhuoneen toimistolta. että kaikilla muilla on ollut ensin. Janne on hoitanut kaikille muille aina asiat ensin kuntoon. Ja ei ole tavallaan, se ei ole itseensä siinä ajatellut, vaan se on ollut kaikki muut ensin. Ehkä mä oon ollut se vauhti ja tämmönen hulluus ja luovuus ehkä kulma, mutta kyllä Joonas on ollut sitten se, niin kuin se äly ja järki ja semmoinen niin kuin asioiden järjestelijä sitten niin kuin oikeaan muottiin. Et. Täällä on kyllä niin kylmä, että mennäänkö tuonne sisälle ihan perseestä. Niin. Niin. Niin, meitähän oli silloin 3 vuotta sitten tässä 4. kaveri, joka ei tänään päässyt mukaan. Jarno on edelleenkin meillä totta kai mukana. Ja Jarno hommahan on ollut pitkästi 20 vuotta tehnyt nyt meidän alalla niin kuin numeropuolta ja taloushallinnon puolta. Ja Jarnohan rakensi meille niin kuin kaiken taustan tuonne numeroihin. Kyllä Jarppi on ollut alusta asti semmoinen isähahmo vähän poikien keskuudessa, että pojat hölpöttää ja puhuu isoja, sitten isi välillä kertoo, että miten ne hommat oikeasti sitten menneekään. Jarppi on semmoinen, jos sovitaan jotakin, että jotkut jutut on valmiina johonkin tiettyyn aikatauluun mennessä, niin Jarnolla ne on ihan varmasti valmiina. Ja vielä tarkastettu moneen kertaan, että se on kyllä ihan äärimmäisen hyvä siinä, mitä se tekee. Ja sen takia on ollut itsellä ainakin niin tosi helppo tuota, jos on joku mieltä askarruttanut, niin käydä kysymässä, sieltä tulee kyllä vastaus. Jarnohan on aivan huipputason ammattilainen. Että... Se taitaa olla ainut, joka meistä on ollut vastuullisissa hommissa. Oh.
Sehän oikeesti niinku, sillähän meitä mitataan. Ihmiset puhuu ja tekee asioita, niin jos siellä on enemmän hyviä kelloja kuin huonoja kelloja, niin sillähän se kantautuu eteenpäin. Nämä oli niinku meidän tavoitteita, että saadaan isommin muutettua sitä ihmisen olemista siellä työmaalla parempaan suuntaan. Ja ei meillä ollut mitään semmoisia numeraalisia tavoitteita tai semmoisia, että kun saadaan tavoiteltua joku liikevaihto, että ehkä ennemmin mun mielestä pitäisi puhua siitä niin kuin jotenkin tästä ehkä niin kuin henkisestä hyvinvoinnin nostattamisesta. Semmoinen oli niin kuin, ne oli niin kuin meidän niitä tavoitteita. Ja oli ja meillä silloin ihan alkuun, sehän meillä oli tavoite, että me oltaisiin inhimillisin työnantaja. Mitä on olemassa. Semmoinen pieni tavoite, tietenkin. Kaikkien osapuoltenhan tämmössä pitää niinku pystyä hymyilemään. Se ei ole mun mielestä niinku kallista ihmistä töissä, vaan on arvokas ihminen töissä. Meillä on ihminen. Riippumatta mistään siitä, että mistä se on se ihminen niin kuin tullut tähän maailmaan, ei se ole sitä itse valinnut tai mihin se on vähemmistöön liittyvän. Että kyllä niin kuin, meillä on koko väki varmasti jossain määrin jotain vähemmistöä, niin kuin me ollaan varmasti kaikki. Ensinnäkin suomalainen on jo maapallossa niin vähemmistö, että pitäisi niin kuin herätä täällä ajattelemaan sitä asiaa. Että kyllä tämä on niin kuin reilu joka ikistä ihmistä kohtaan, katsomatta mitään niin kuin vähemmistöä tai väriä tai kieltä tai uskontoa tai mitä tahansa tämmöistä näin. Tämä on ihan yksi ja sama ihminen, ketä me työllistetään. Aamusta jokaisella on sama homma. Aamusta tai päivästä herätään ja sitten tehdään päivän askareet ja sitten illalla mennään nukkumaan. Ja sitten sama homma seuraavana päivänä uudestaan. Ei se, niin kuin, se on elämää ja mun mielestä se, että niin kuin, ihan jokainen täällä niin sen tekee, on sitten missä hommissa hyvänsä, niin sama homma. Niin ja tohon, niin kuin, ei me ole keksitty mitään uutta juttua. Ei minkään näköistä uutta ajatusmallia. Kyllä tää on niin kuin esi-isien, inkkareitten ja saamelaisten ja minkä tahansa, jotka on kauan täällä ollut, niin kyllä näillä on ihan samanlainen ihminen ollut keskiössä. Ei niitä ole kiinnostanut ketään. Et ei me mistään uudesta asiasta puhuta, vaan nostetaan nimenomaan sitä vanhaa ajattelua tässä niin kuin työelämän tässä kulmassa esille. Että kyllä niin kuin olisi aika herätä muillekin työnantajille ajattelemaan tätä asiaa. Silloin kun tätä lähdettiin virittämään, niin tämä oli semmoisessa tilanteessa tämä ala, että ei sillä ihmisellä ollut niinku sijaa siellä. Että ne oli niinku duunareita ja sitten oli niinku johtajat ja päällikkö. Siinä ei ollut sitä, että tehtäisiin nyt niinku sille ihmiselle sitä hommaa niinku aidosti. Että siitä puuttui semmoinen lämpö ja läheisyys sitä tekemisestä, että siinä oli niin kuin täysin kaksi eri väkeä, jotka ei kohannut ihmisenä, se puuttui siitä. Ja tähän tarvi tehdä jotain, siinä oli ehkä tämmöinen, mun mielestä hyvä sana on jopa sosiaalinen tilaus tälle meidän asialle, että ihmiset oli jo niin kuin odottanut, että miksei tuu tämmöistä, joka niin kuin pystyisi kuuntelemaan, kuka pystyisi tuomaan sen työntekijän sanomaan myös sinne työnantajien korviin. Tai sinne, missä niistä asioista päätetään. Tai sitten, miksi nämä on eri porukkaa? Miksi siellä on työntekijät on eri porukkaa kuin jotkut toimistoihmiset? Mitä eroa siitä on? Miksi ne ei voi olla samaa väkeä?
Totuus, että millaista oikeasti. Että yritetään luoda mahdollisimman kotoinen tunnelma. Että jotkut käyttää sanaa raksamiesten olohuoneen.